Jani Klingberg, Inko Shipping, Inkossa toimivassa satamaoperointialan yritys. Kumi ja matto on lähellä, osaavaa henkilökuntaa, todella laaja tuotevalikoima ja heiltä saa ihan mitä vaan on vailla. Kumi ja maton Karin kanssa on toiminut erittäin hyvin, että luotettavaa työtä tekevät ja heiltä saa ihan mitä tarvitaan. Jos ei hyllystä löydy, niin hyvin nopeasti löytävät jostain vastaavaa tai saman tuotteen sit muualta. No kenkiä paljon, turvakenkiä tulee ostettua joka vuosi paljon, kypäriä, kuulonsuojaimia, sitten hengitysnaamareita, huonaamareita, ei ihan kaikkea työturvallisuuteen liittyvää. Kumi ja matolle muistaakseni ollaan nyt 2 kertaa lähetetty ja täydet pisteet kummallakin kerralla.